Etsitkö valmentajaa, joka saa esiin parhaat puolesi ja vie motivaatiosi uudelle tasolle? Tai kaipaatko apua uudessa elämäntilanteessasi raskauden myötä? Moikka! Nimeni on Elina ja toimin valmentajana Kuntokeskus Alivella. Valmentajana keskityn kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ei vain treeniin ja ravintoon, vaan myös palautumiseen ja mielen hyvinvointiin elämän eri vaiheissa. Koen joka päivä kiitollisuutta siitä, että olen aikoinani löytänyt kuntosaliharrastuksen. Harjoittelu on antanut minulle itsevarmuutta ja rohkeutta kaikilla elämän osa-alueilla. Kun keho ja mieli tekevät yhdessä töitä sinun hyvinvointisi eteen, näkyy se myös ulospäin. Erityisesti äitiysliikunta on minulle sydämen asia. Autan naisia raskausaikana ja synnytyksen jälkeen liikkumaan turvallisesti sekä palautumaan ja vahvistumaan, huomioiden muun muassa raskauden tuomat kehon muutokset. Kun äiti voi hyvin, se näkyy koko perheen hyvinvoinnissa. Valmennustyössä uskon avoimuuteen, aitoon vuorovaikutukseen ja siihen, että parhaat tulokset syntyvät yhteistyössä. Valmentajana rohkaisen, tuen ja myös haastan, jotta löydät sen version itsestäsi, joka on vahva, hyvinvoiva ja itsevarma. Joko aloitetaan?